And we're ready to go. Okay, let's see that awesome intro, Mr. Gimmick. Okay. So what happened? Okay, so it was a birthday present, I guess, for that girl, and the other plushies were kinda jealous for it or something like that, was it? I don't know. And then they kidnapped her and we tried to rescue that girl. I don't know. Authentic entertainment, realistic, another world presented by Sunsoft. Okay. Let's go. Okay. Whee! How do you? Yeah, it is pretty slippery. Ah, okay, I can jump over. Okay. Pretty slippery business here. Okay, that hurts. Yeah, the controls are pretty slippery. Can I go? Yeah, that is pretty hard, I guess, to go up there. Yikes! Oof! Whoa! Whoa! At least there's no time limit or anything like that. Oh my god. No, don't go there. Why are you not doing that? Okay.
Oh no. Whoa. I don't think so. I'm gonna go there. Eeks! Oh, it runs. Oof. Okay. Ooh, almost died on that. Okay. At least I beat in the first stage. Of course it had to do that. I don't like this. Come on! How do you suppose to get through that? Yes. Okay, like that. But there was a, like a pixel perfect spot. Can I somehow go up there? Whoa!
Okay, I don't understand. Ah, do we need to go up? Okay. Oh, but... Whoa! Okay. Next stop. Of course. Okay, so do we need to... Focus! Focus! Let's just focus here. Oh, damn it.
How are you supposed to get through that? And come on! What? You took damage from that? What? That was bullshit. Okay, this is bullshit. Level. It didn't even hit me. What? They are doing different things than before. No! Fucking bullshitter. Okay, this bullshit. Go, go, go! How are you supposed to get through that? Do you have to go through this part again? Come on! No! Fuck you, fucking game! When you get with no hits to there, shoot it. And you get it, like. Fuck you, fucking piece of shit motherfucking game! How do you supposed to get this part? Yikes!
gimmick! Fuck you, gimmick! Fuck you! Why you are jumping like that? I didn't jump that far! Just literally fuck you. What the hell? Oh, fuck you, fucking piece of shit, motherfucking game. Fuck, this is so freaking hard to do. What the hell is that? Oh!
Hey, what the fucking dudes are those? What the fuck? Mother piece of shit! Go fuck yourself! Fuck! Fuck diddly fuck! Fuck diddly fuck! Literally, fuck diddly fuck. Okay, this is not that bad. Okay, I just need to wait. Fuck. I just need to wait it. Just be here. Thank mother of God. Okay, that was not hard when you knew that you could just be in that position. Is dropping. Whoa! Is he going to die? Whoa, what is that? Peace.
Oh fuck, they're shooting. Did I hit, but I think I hit that. The pain. How do you supposed to go through these, like, with no damage? Full health. Oh, what are these? Why are you not taking these thingies? Whoa, there. Damn it!
I just want to be even lucky with this. No. This is brutally hard. I don't know how the hell should you get through this part. Why am I not getting to the other side? Problem here. No, come on. Fuck! Why did it... Vittu! Yes! What the fuck are you chirping at? Ah, you can't even jump on that. What? How the fuck you are going to beat that? Damn, that's brutal. Thank you.
Whoa! No, don't come! Run, Forrest, run! I forgot the fucking. Try it again. Kingsley Quinn, hello! And welcome to watch some Mr. Gimmick on Nintendo Entertainment System. Which is not a... Oh! Just millisecond too late. In this game, not so well. I've been struggling with this level for a while, and I'm struggling with these normal enemies, and I just have to... I'm not going to beat it with game play like this. Not doing so great, okay. Okay, now it did go fine, but okay, 7 rests for this is okay. So Kingsley, have you ever played this game before? Are you familiar with this title? Now I'm gonna just do it a little bit safe. I don't want to waste any of the health if I can just finish it without. Of course, I'm gonna lose all my health here. Ah. Ah, okay. That's fine. This is my first time with this game too, and I've just heard it. Not ever played it. It is quite hard. I mostly play retro games, but I have PS5 and consoles like that. I play newer games too, but when I stream, I usually stream these older titles. I don't play anything specific. I play a long range of games. I especially love horror games. They are my favorite. How do you... Is there some kind of pattern here that you could...
that you could. Okay. No, I haven't tried Phasmophobia, if you meant that. I have it on my wish list, actually, on my Steam, but never actually played it. Oh, that is really hard part to defeat that enemy. Okay, now the real boss battle comes. That was just a mini boss. Party animals. Okay, I haven't. Right, that. Okay, so I haven't figured out the pattern of this boss. This is quite odd. This is like an egg of some sort. Okay, it just. Can't figure out the pattern of this. When I'm close to it, it just shoots those some kind of, I don't even know what that does, but hey, thanks. Figure out some tactic for this this boss. When I'm close it shoots, but if I'm far from it, it doesn't do like anything. Should I just go straight forward and shoot it after? Yeah, the whole setup is made from by me. This layout is from, actually it is from Heroes of Might and Magic 2. I have a few other layouts too. When I'm playing 16 out of 9 resolution games, I play with Heroes of Might and Magic 3 layout. Okay. Let's check it out what he's going to do now. Okay. Okay. If I jump. Oh!
That is some weirdest boss battles I ever faced. Why did you get character emotes? I just haven't. I don't feel it they are necessary at the moment. Maybe later. Joo, täällä gimmickkiä väännetään. Moro Varlurski. Hello Lurski. I don't understand this boss's pattern at all. It doesn't do anything when I shoot it like up. When I'm shooting straight, it comes right at me. So I don't know, should I just go? Looks. You can move it like... If I move it on the other side of the... Oh! Okay. Let's see if it comes. If it's, yep, definitely goes like that. It goes on a pursuit if I. You can't hit it with like that. That would be good if you could hit it like that and. Yeah, this is a tricky fight. But I think there's some kind of cheap pattern to this, because it does always those same things. Olisiko tää joku vitoskenttä tai neljännes? En tiedä. Mä en oikein tähän peliin perehtynyt sen enempää. Että... Jotenkin tälleen se pitää nyt vaan mennä. Niin kuin... Joo, näin! Noniin, nyt löytyi se pattern. Helppo. Älä tulla! Hui, sehän nyt rupes lykkimään sitten. Oh. Okei. Okay. That was fourth level. Joo, nelos level. Kyllä. Eli vitoskenttään lähdetään nyt. Toi oli paha kenttä kyllä. Mitäs helvettiä nää on? Yeah. But this game is purely trial and error. Oh fuck. Oh Jesus. Maria, Joseph. Are you jumping here or not? Weird enemies.
they are not. No! Go, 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 go! Oh, I don't like this. Ow! How do you... Oh. The Famicom versio halvempi. Hyvin luultavasti halvempi. Oisko se halvempi? Pallaversio. Ihan päässyt päälle. Hehe. Ei. En kyllä uskalla ottaa tuota. Ai niin vittu, kun se oli tuonne sun ta- oh. No voitko nyt vaan mennä? Fuck diddly fuck on tää kyllä. Tää on kyllä perseestä. No ei osunu. Ei vittu. Miks et muka olevina ota sitä? No. No! Vittu! Ah! Elää sitten vittu taas sitä. Nyt menee. No voi vittu! Voi vittu, vielä tuonne asti pitää mennä niinku... Onneksi saa yhden restin tosta. Ei vittu, se jäi tohon. Voitko nyt mennä helvettiin? Ei oo kyllä, Bella nyt on vettänyt mut täysin nyt. Ei oo kyllä näkyy.
Ai vittu, se osuukin noin. Miten sinä vittu tuohon osuut? Millä? Saanen kysyy. Ui vittu! Tääkin on niin perseestä tää joku ase. Aha. Ai. No voi vittu, en kyllä osunut, saatana se. Ei vittu, miten älytön. Pitäisikö minun oikeesti tuon päältä jotenkin hyppiä tuohon, vai mitä tässä pitää tehdä? Ei mitään hajua. Mulla ei ole mitään hajua, mitenkä sä voit tuota edes lyyä millään. Ui saamari, että oli lähe. Tässä tää kenttä ei itsessään ehkä ihan niin vaikea ole, mikä oli äskeinen kenttä oli pahempi, mutta sitten on bossi, niin kun ei mitään tajua siihen, että... Äsnyt siitä. Tekis meil tuo hakkee, koska saatais helttiä. Mutta arvaanko tuo vaikee ottaa? Jos miettii, että tuommonen hyppy pitää tehdä tuohon. No, yritetään. On kuitenkin täydet heltit, niin... Nyt! Nyt mietitään, miten se hemmetissä se voi päästä sen. Kun en mä voi lyödä sen tähän päältäkään siis sitä. Sehän tässä just on, että kun minun pitäisi niinku jotenkin saa se pompautettua se tuo. Mut miten?
Ei tossa on muutama tuo vaan. Vittu kun minä otan ton ihan turhan damagen tossa. Just. No, mites vitussa tuo voi päästä tuosta enää? Haistakoon paska tämä peli kyllä. Jos tuommonen vielä pitäis niinku tuosta miten? Tän vessissä. Take a drink. Oi. Nyt. Thank you.
Aha, siinä ei oo sitä extra lifea vielä kaiken lisäksi nyt, kun on tuota healthy juttu. Eli tuolla voi vetää sitä niinku lifeit täyttää. Okei, tuo oli niinku life juttu. Se ei vetää. Nyt vasta tajusin ton potioninkin. Okei, mutta elikkä... Vittu, kun ei onnistunut tuo se, mitä minä halusin. Just. Ei vittu vielä! Mitä vittua videopeli? Mitä helvettiä sanon minä? Vielä! Toi oli jo ihan perseestä tommosenaankin, niin vielä. Haluatko vielä enemmän olla perseestä? Okei. Ei osunu! That is my... That is my finger to this game. Thank you.
Fuck you, homing missiles. Fuck you, homing missiles. Fuck you. What the fuck are you doing, man? I didn't do that. Yes, oops, I'm 3 hits in a row. Vittu mitä? Ei vittu mitä paskaa tämmönen! Vittu oikeesti! Fuck you! Ei vittu mitä paskaa! Kyllä, tätä oli luvassa, kun pelataan tämmösiä vitun raivostuttavia tasohyppelyitä. Ei tämä ole epäreilu silti. Pitää vaan tulla paremmaksi. Ei ole helppo. Olen niinku piece of cake tämä homma. Saisko tän niinku jotenkin, kun se tulee tuolta niin... Ei saa! Vittu! Voitko nyt vaan osua siihen Mulqvistiin? Voitko nyt vaan osua siihen Mulqvistiin? Ah.
Ai, ai, ai. Ei, vitussa mä sanon sen. Tapettua sen. Jurgeron. Ei saisi pistää, mutta kun menee tunteisiin tämä peli. Mitä vittua vielä? Haista vittu. Kulli saatana. Haista pitkä kulli. Haista se. En tiiä. Se on mysteeri se semmonen. Vittu! Ai siihen voi osua täältäkin. Hui saatana. Ei vittu, mitä perse. Raiskoustos! Saatana! Vittu! Ah! Saatana! Ai vittu! Perkele. Close but no cigar. Fuck you fucking piece of shit fucking kyrpäpeli. Voitko nyt mennä helvetin perheen reikään siitä nytten? No niin, hyvä. Kiitos. Ei sun tarvii sieltä nyt tippua, mutta tipuu nyt kuitenkin. Siihen on vielä matkaa. Siihen on vielä matkaa. Miten tämän pääsis silleen niin kuin... Jes! Nyt on 3 helttiä, jos en kuse nyt tätä hommaa tähän. 3 helttiä. Ai niitä tuli nyt taas 2. Miks sä et... Kuulla, saatana! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Saatana! Kuule, saatana!
Kyllähän se jo yhden osuman äskenkin saa se työpöytä. Mut vain yhden. Vittu mikä bossi! Ah! Mitäs nämä vitun munamiehet täällä? Mutta mun kavereita vai? No ei näköjään. Silleen haista vittu mikä kaveri sieltä. Semmonen kaveri, joka vittu vetää perseeseen eikä ota osumaa. Saatana. Saatana. Onneksi tässä on todennäköisesti loputtomat kontinuet. No voi vittu, mitä? Mene munamies imemään sitä! No mihin? Jää nyt saatana. Läpi menneet, sitä ei ole mitään. Musta hyppäivät katot tohon päälle. Sattuu ajoitus vaan tohille. Jos sattuis ajoitus kohdille. Ei, miksi se aloittaa täältä? Ah, se ei muuten tehnyt mitään kun nyt, kun mä en... Miksei hyppää? Miksei hyppää? Mene vitun munaa! Miset nyt. Oh, mitä helvettiä tapahtuu? Ui saatana, enää säikäätä tällä tolla. Miten toi saahan tapettua? No niin, nyt se
tein jotain, jotain erilaista. En tiedä mitä tein. Ihania trial and error kohtia. Heldit. Heldit matka. Ei passa unohtaa. Mulla on takkukla, niin mä en voi tehdä mitään niinku. Mitään haisua, mikä tähän voisi olla. Hyvä rätsi. Ei ihan osunut. Ah.
tässä se ei niinku tuu... Ei vittu! Aha, seuraava feissi. No, en nyt suosittele jäämään sinne. Aha, tämmönen niinku kiva. Kivaa. Ei se kyllä minussa ollu äsken tuo vitun kupla! Mielestäni. No mitenkäs tämä seuraava pieksetään mukaan sitten tästä niinku? No! Kun jäät sinne jumiin, niin... Tää jää tätä yhtä palikkaa sitten. No. Vittu! En mä tajua tuohon seuraavaan stratsiin. Mä jäin jummiin heti siinä alussa sinne. Sinne perkelee. Mä en pääse pois estää. Just tänne menee vaan niinku. Oho, ja sitten söin vahingossa se vitu helti. No voitko nyt osua siihen? Yes. Mä kävin edes tuuri, että sain tämän näin nopeasti. Siis tää on niinku semmonen niinku, mikä ei varmaan niinku... Tähän pitäis niinku... En mä tiedä, onko tähän joku tietty stratsi, millä tämä menis, mutta nää tuntuu niin semmoselta random... randomilta, että... Ja vittu, seuraavakin on vielä joku ihan älytön varmaan. Hei, osu, Esse.
Ei tässä oikein mitään muuta ole kuin semmoista, niin kuin, että vejetään näin seiniin vaan ja väistellään. Okei, mä keksin oikein mitään muutakaan tähän äkkiseltä. Nyt kun olisi se heltti ollut tähän tietysti, mutta no. Vittu ku ei, saatana. Yes. Miksi et tee sitä? Osuu jo 3 iskua. 4. Ei näitä kuplia. Hei! Mikä vittu? Yes! Eikä vittu enää yhtään. That was it. Aivan sama, mikä true endingit tai mikä ei. Mä onko mä mikä paska ending. Kunhan tulee kreditsit, niin se on vittu ihan sama. Oi voi, nyt se jäi surullisena kahtomaan tuota, että ei ole tyttö pelastettu minkään haluusta. Ei! That was Mr. Gimmick on Nintendo Entertainment System. Period.